siellä on kaikki mitä tähän otetaan kiinni. No, mä otan niitä vähän pois täältä eteen, että paremmat kuvat tulisi. Tulee jos millään lavaa. Se on vaan heitetty tuonne kyytiin niinku maha. Ne on suoraan. Joo, siitä saakin hyvä kuvasarja. No niin, Eero Räikkönen, mikä sieltä oikein kotiutuu tänne Princeportin tiluksille? Rättäri on siellä. Tuli mittaillaan tässä justiin, että melkein rekkahan siihen meni, että se tänne tuli. Onko tämä nyt niin kuin sitten Esa-Pekkaa ajatellen, niin varakori kesäkautta varten? Toivottavasti ei. Tämä pitäisi valmistua nesteralliin asiakkaille vuokrapeli. Äkkiä penkki paikalle, niin päästään vetämään. Esa-Pekka lähti tulee jo pieksemään, niin täällä ottaa renkaat alle.